Mun mökkinaapuri oli tehnyt hienon radan järven jäälle, joten mä päätin hakea Lightbiken Suron Ultrabeam sähkökevarin testiin. Akku on ladattu nyt täyteen, joten ei kun menoksi. Paitsi, että eka piti raivata tie järvelle 40 cm syvän lumen läpi. Tää on aika syvää. Tää on niinku tosi syvää. Jälkeen sille, niin ehkä se on sit helpompi ajaa tästä. Wow! Tää on niinku kantavaa, joo. Paikoitellen vähän sulaa. Nyt tämmösten pienten ajeluiden jälkeen, niin kyllähän tää oikeesti on tosi hauska. Siitä ei pääse mihinkään. Mulla itselläni on se, että jos mä tämmösen ikinä ostaisin, niin tää toimisi mulle enemmänkin niinku projektina, eikä semmosena, että valmiina kittinä niinkään, koska mulle yksinkertaisesti mä kevarista kyllä ehdottomasti kaipaan lisää tehoa, huippunopeut vääntöä, niin mä ehdottomasti vaihtaisin ton moottorinohjaimen, mut niin mä vaihtaisin Suron X:stäkin ihan ehdottomasti, niin mä todennäköisesti vaihtaisin Talariastakin, että jos siinä mielessä mietitään näitä, niin mä ite kyllä ehdottomasti kaipailen enemmän tehoa, mitä näistä niinku vakiona saa. Ja mun mielestä näitä kannattaisi niinku nimenomaan lähestyä sille niinku projektinäkökulmasta, koska vaikka varsinkin tää Suron Ultrabeam on ihan merkittävästi niinku, mites mä sanoisin, näistä niinku, mitä nyt on markkinoilla tän tyylisiä ollut, niin tää on niinku kivan valmis paketti ja niinku laadukas ehdottomasti, että niinku Suron on ehdottomasti panostanut siihen laatuun paljon enemmän mitä noissa viime malleissa, niin siinä mielessä mä ehdottomasti tykkään tästä niinku enemmän. Ja mun mielestä on paljon parempi hintalaatusuhteeltaankin kuin joku Talaria tai Suron X:t, niin siinä mielessä mä tykkäisin taipua tämän puoleen, mutta se, että tää on kevari, näillä spekseillä taas sitten niin vetää vähän toiseen suuntaan. Se on vähän niin kuin, että jos sulla tulee paljon offroad-käyttöä, niin musta tuntuu, että silloin tää on paljon parempi lähtökohta, koska tässä jo komponentit on silleen hyviä, että ei välttämättä tarvitsisi niinku jousituksia lähteä vaihtaa ja kaikkea muut semmoista, niin ehkä sitä jos pitää mielessä, niin silloin mä ottaisin tän, mutta se pitkälti oikeasti riippuu vaan, ei voi oikein silleen sanoa, että Suron on paljon parempi ja Talaria on paljon parempi, ei oikein voi sanoa silleen, koska ne ei ole oikein niin ihan täydellisesti verrattavissa toisiinsa. Suron X ja Talaria Sting on kyllä, mutta se on sitten eri keskustelu. Kiitos, että jäit siikailemaan tämän videon. En mä nyt tiedä, mitä tässä nyt oikein tuli. Mulla oli hauskaa. En mä tiedä, mitä muutakaan tarvii videolla olla, kuin että mulla on hauskaa. Tää on mun kanava. What the hell? I do what I want. Tää on YouTubettamisessa sinänsä hauskaa, että mä voin periaatteessa kuvailla mitä vaan, mitä mä tykkään just sillä hetkellä tehdä. Ja sit siinä välillä käy myös semmonen, että visio päässä ei vaan toteudu yksinkertaisesti tänne kameralle. Joten sitten siinä jää enää yksi vaihtoehto niin sanotusti jäljelle. Eli se on se, että hyppäät
härvelin selkää ja pidät vaan hauskaa. Koska jos kuvaus ei onnistu, niin sit me voidaan vaan keskittyä siihen itse hauskanpitoon. Koska eihän tää näytä yhtään miltään kameralla. Mä en vaan yksinkertaisesti ole tarpeeksi nopea ajaa. Mä en välttämättä ehkä osaa käyttää semmosia kuvakulmia, mitä mä haluaisin käyttää, jotta se toisi tähän semmoista lisää syvyyttä ja vauhdin menoa, mutta mulle itselleni se riittää ainakin, että mulla on tosi hauskaa. Ja eikö se ole tavallaan sit kuitenkin se pointti? Ideanahan olisi tietenkin se, että mä voisin kuvata hienosti ja tyylikkäästi näitä juttuja, mitä mä teen myös kameralle näyttävältä. Mutta kuten näkyy, niin eihän mulla nopeutta tähän oikein ollenkaan. Toki tähän vois varmaan parempi kuski varmaan pistäisi hanaa pohjaa pidemmäksi aikaa ja löytäisi sieltä semmosen oikein hienon shotin ja silleen, mut väliin se vaan tulee myös sen itse nauttimisen edelle. Ja kyllä mä oon sitä huomannut, että välillä unohtuu ehkä nauttia niin paljon, mitä olisi voinut. Tiedätkö, mä oon niin litimärkä oikeesti, ettei mitään rajaa. 40% vedetty akkuun tässä, en oo hirveän kauan vielä vedellä, mutta tää on just tää sähköhärvelylle tämmönen niinku raskas lumi. Eli pitää koko ajan aika lailla maksimiteho olla saatavilla ja ei voi oikein regenjarrua esimerkiksi käyttää. Koska tämmöisessä lumessa se regenjarru iskee aika kovaa. En tiedä, tarvitsisi täällä jarruja oikeastaan ollenkaan. Vitsi kun menee nätisti. Ja se on yleensä kans sekin, että silloin kun sulla ei oo sitä kameraa siinä päällä, niin usein silloin tavallaan asiat onnistuu vähän paremmin. Et se on vähän semmonen, tubettaminen vähän semmonen jalotaito, että sä saat kameran onnistua just silloin päälle, kun sulla onnistuu ne kaikki hienoimmat sladit ja kuvakulmat ja teot. Mutta en mä ajatellut ottaa tätä YouTubea niin hirveen tosissaan, että mä yritän löytää semmoista hienoa kultaista keskitietä, missä mä pääsen nauttimaan just tälleen. Sladittelen kaasu pohjassa ja ai että kun suihkuttelee niin paljon, että ja on se niin hauska, kyllähän se. Ja taas ympäri uutta kierrospeliä. Alkaa vähän tottuukin tähän härveliin, niin sit löytyy vähän sitä kulmaakin, vähän uskaltaa antaa enemmän perän liukuu. Mulla on vähän se, että mä tykkään pistää jalkaa hirveen herkästi tonne alas, mikä tekee sen, että se näyttää aika lussulta noissa videoissa, tiiäks. Voin näyttää tossa klipin, miltä se näyttää. Koska vauhtiahan ei oo hirveesti, niin tietysti mielessä ei tarvitsisi pelkää, mut en mä nyt halua niinku... En nyt halua itteni satuttaakaan, tiiäks. Niin, vitsi kun menee nätisti. Mulla on varmaan vauhtia tyyli oikeesti vai jotain 40, jos edes sitä. Ryhdy kanavajäseneksi tukemaan mua alle 2 € kuukaudessa. Kanavajäsenyys auttaa hyvin merkittävällä tavalla. Joten kiitos kaikille kanavajäsenille mun tukemisesta.